heipä. Missu Hei. kulta. Pieni missu kulta. Onko missu? Isi tuli missun luo ja äidin luo. Heipa. Onko tää, katsotaan, kun saadaan missille evästä. Siinä on uusi pussi hänelle. Aha, no hyvä. Äiti pieni. Tää on armenialainen kuski tää. Joo. Hyvä nyt. No. Niin. Repu tuonne. Sitten mä annan Missulle pieni pullalle. Isi antaa Missulle pienelle pullalle täällä. Voi täällä on kiitos, nyt on isille. Missulla on paljon täällä namia. Joo. Nyt tulee latti. Oi, Massi, älä nyt syö.